Enkelikortit. Siis mikä? Enkelikortit on korttipakka, jossa jokaisessa kortissa on kaunis enkeliaiheinen kuva ja puhutteleva viesti. No mitäs hyötyä näistä enkelikorteista voisi olla just sulle? No ensinnäkin ne saattaa lisätä sun itsetuntemuksen määrää, kun sä nostat täältä jonkun kortin ja keskityt sen kortin sanomaan, niin se saattaa lisätä sellaista selkeyttä sun omiin ajatuksiin ja ehkä paremmin ymmärrät niitä omia ajatuksia sitten siinä kohtaa. Ja nämä kortit auttaa myöskin rauhoittumaan, koska silloin kun sä oot nostanut täältä itsellesi kortin ja keskityt lukemaan sitä ja mietit sen kortin viestiä, niin siinä tulee sulle semmoinen oma rauhoittumisen hetki ja voit keskittyä siihen siinä kiireisen arjen keskellä. Ja sitten hännä lisää myöskin, tai saattaa auttaa lisäämään positiivista ajattelua, koska näissä kaikissa korteissa on sellaisia hyvän mielen positiivisia viestejä. Ja yksi, mikä on mulle itselleni ainakin tärkeä asia, on intuition kehittäminen. Mun on ollut vaikea luottaa, ja on vieläkin, omaan intuitioon. Niin ne saattaa auttaa myöskin siinä, kun nostat täältä kortin ja keskityt miettimään sen kortin viestiä, niin se saattaa vahvistaa yhteyttä siihen sun omaan intuitioon ja ehkä semmoista sisäistä viisauttakin sitten tulee sitä kautta.